Mä oon Heli Paakkonen, folkloristi ja 4. vuoden väitöskirjatutkija Helsingin yliopistosta. Mä tutkin sellaista helsinkiläistä perinteen tallentajaa J.K. Harjua, joka koki asunnottomuutta ja kärsi alkoholismista, mutta tästä huolimatta niin hän kirjoitti Kansanrunousarkistolle valtavan kokoelman Helsingin laitapuolen elämästä 60-70-luvuilla. Tavoitteena on tehdä Harjun valtava elämäntyö paremmin tunnetuksi ja tuoda esille tätä työtä, jota hän teki tavallaan vähemmistön edustajana ja kommunikoi tämmöisen arvossa pidetyn instituution SKS:n kanssa. Mun työpäivän aikana mä kirjoitan muistiinpanoja, kirjoitan koneella, luen ja sitten mä oon tehnyt paljon arkistotutkimusta näiden Harjun alkuperäisten muistiinpanojen parissa ja sitten etsinyt täältä SKS:n arkistosta myös semmoista niin kuin oheismatskua, kuten kirjeenvaihtoa. Mä tietyllä tapaa ajattelen, että mun työpäivä ei lopu, vaikka toimistoaika päättyy. Et Harju on kirjoittanut paljon kaupungista, varsinkin Kalliosta, ja kun mä kävelen mun arkisia reittejä siellä, niin Harju ja hänen kertomuksensa on aina mun mukana. Esimerkiksi hänen nuoruuden pidätyskuvansa löytyi tuolta huoltopoliisin arkistosta ja se on otettu Kalliossa tapahtuneen juopumispidätyksen yhteydessä. J.K. Harju oli tämmöinen oman aikansa kokemusasiantuntija ja hän omien sanojensa mukaan kirjoitti tulevaisuuden ihmiselle. Ja mä oon tosi iloinen, että mä voin olla nyt tutkimassa ja tuomassa esiin näitä muistiinpanoja.